Kuule ystävä, kun mä olin kolmekymppinen, niin minun tämmöinen yhteiskuntakuvani romahti. Mä en ole koskaan eläessäni uskonut mihinkään salaliittoihin, enkä oikeastaan vieläkään usko, vaikka nykyisin jo tiedän, että silloin tällöin syntyy tämmöisiä aika traagisen pitkälle meneviä vaino-operaatioita, mutta silloin 30 puolivälissä mulla oli luottamus siihen, että Suomi on oikeusvaltio. Ja aivan 2000-luvun alussa käynnistyi semmoinen tapahtumaketju, tai se oli käynnistynyt jo aikaisemmin, mutta julkisuuteen, siis meikäläisten tietoisuuteen 2000-luvun alussa paljastui semmoinen kuvio, joka on minusta edelleen niin kuin suorastaan raskas ajatella. Tämä, mitä mä haluan nyt jakaa teille tarinana, niin ensinnäkin se on ollut mulle, se on piinannut minua, mutta sitten se on myöskin kohottanut mua valtavasti. Ja se paljastuu tämän tarinan myötä. Eli mä oon kokenut, että on olemassa niin kuin opportunismin ylittävää ystävyyttä ja semmoista todellista moraalista selkärankaa, semmoistakin esiintyy. Se on toki harvinaista. Mutta se syy, miksi mä haluan vielä kerran kertoa tämän tarinan, on se, että niin kuin vainotuista kannattaa sitä tarinaa jaksaa toistaa niin kauan kuin yksikään aikalainen on elossa, että todennäköisyydet vastaavan toistumiselle olisivat pienempiä. Tämä näin niin kuin lyhyenä taustamonologina, ja nyt mä toivotan tervetulleeksi Alpo Rusin. Kiitos. Sun kohtalo on mua piinannut. Mä en tiedä, mahdatko muistaa, mutta me kerran tavattiin lentokentällä ja mä vähän niin kuin avauduin sulle, että miten raskasta mun on ollut todistaa sitä sun. Joo, se jäi niin kuin häivähdyksenomaisesti muistiin. Joo, me taidettiin olla ehkä Jyväskylässä tai Kuopiossa, mutta se, joku kotimaan lento se oli. Joo. Se meni siis näin, että 90-luvun lopussa ja 2000-luvun alussa niin sulla oli todella hieno noste urallasi virkamiehenä. Olit ollut tärkeissä rooleissa näissä Sarajevon rauhanprosesseissa ja tietenkin moninkertainen suurlähettiläs. Ja sitten yhtäkkiä 2002 syksyllä sua siis syytetään valtiopetoksesta, vakoilusta. No. Ja mä ajattelin, että kun en mä ihan ensin niin osannut epäillä, kun se oli niin kuin mediassa, se tuli Yleisradiosta, tuli Helsingin Sanomista, tuli tosi vahvasti suojelupoliisista, niin mä ajattelin, että näinkö se on, että hyvässä paikassa ollut kaveri on kuunnellut jotain suputusta vähän liian kauan. Missä vaiheessa tiesit, että sua epäillään vakoilusta? En oikeastaan missään vaiheessa tietenkään voi epäillä, koska tietenkään ollut koskaan ajatellutkaan. Mutta jotenkin voikani, se tuli sun tietoa varmaan ennen kuin se tuli, julkiin. Olli Ainola vainaa soitti mulle 19.4.2002. Että sua epäillään. Siis toimittaja on soittanut. Miten Olli Ainola, hänhän on toimittaja. Joo. Miten hän on voinut 2 kuukautta ennen kuin siitä tulee julkinen? No myöhemmin mä oon saanut selville sen, että hän sai sen viranomaisilta tämän tiedon. Niin ja me kohta mennään siihen, miksi mä koen, että tässä tarinassa on paljon myös kohottavia teemoja. Mutta eikö niin, sinusta vuodettiin salassa pidettäviä asioita Yleisradiolle. Sitä vähän niin kuin se operaatio oli aika tämmöinen järjestelmällinen, että media oli taatusti ennen kuin myöhemmin siis täysin viattomaksi paljastunut kaveri. Ennen kuin sinä tiesit, minkä kohteena oot, niin media kyllä tiesi. Juuri näin. Siis mä aavistin, että jotain ikävää oli mua vastaan kehitteillä kyllä jo aikaisemmin, mutta mä ajattelin, että se on tämmöistä kostoa, poliittista kostoa ulkoasiainhallinnossa. Siitä, että mä olin ollut väistyneen presidentin neuvonantaja. Niin, sä olet Martti Ahtisaaren aika korkean profiilin todellakin neuvonantaja. No, profiili tuli siitä, että tarkoitus oli niin kuin avata presidenttiinstituutiota sen sulkeutuneen ajan jälkeen, jota oli niin kuin luonnehtinut suomalaista presidenttiinstituutiota. Että kukaan ei oikeastaan tiedä, mitä se presidentti siellä tekee, muuta kuin silloin tällöin pitää ison puheen. Niin. Ja
Niin se teit sitä läpinäkyvämmäksi tavallaan suurelle yleisölle. Kyllä, se oli ihan alkuperäinen tavoite, joka oli sovittu eri tavoin. Siis mähän tein vuoden verran taustalla työtä Ahtisaaren hyväksi ennen hänen valintaansa. Ja hän oli pyytänyt mua tammikuussa 1993, että voisinko auttaa häntä. Ja hän oli itse asiassa kysynyt silloin minulta, että kun olin kakkosmiehenä Bonnissa Suomen suurlähetystössä. Ja hän tuli mua tapaamaankin sinne sitten huhtikuussa puolisonsa kanssa. Mutta että se meidän tausta on kuin täällä. Niin, ja eli siis sä koet, että sä keräsit itsellesi tämmöistä tietyllä tavalla tämmöistä velkaa siellä poliittisten vastustajien piirissä. Joo, se oli juuri näin, että mä, kun tuomiojasta tuli ulkoministeri, niin mä ajattelin, että tämä on tässä. Niin. Että tuntien hänen ahdasmielisyytensä, josta mä olin saanut tavallaan tuta jo vähän aikaisemminkin, niin mä ymmärsin, että nyt on parempi yrittää löytää uralle uusi suunta. Niin. Ja mähän olin kyllä tullut nimitetyksi jo 1999 syyskuussa Länsi-Balkanin vakaussopimuksen varajohtajaksi ja sijaintipaikka Bryssel, mutta samanaikaisesti oli ollut esillä tämä nimitys UNMIKin johtajaksi saksalaisten toivomuksesta ja sitten sen ohella oli esillä, että minusta tulisi EUn Jugoslavia erityisedustaja. Nämä olivat molemmat asioita, joita oli ulkoministeri Halosen pöydällä. Ja mä hänen kanssaan silloin kävin näitä keskusteluja. Ja mulle oltiin sanottu, että tämä on läpihuutojuttu, jos Suomi vaan esittää minut. Kuka näin on todennut, että se olisi läpihuutojuttu silloin? Liittokansleri Söderin neuvonantaja Steiner. No niin, sitten. Eli jätetään se, mutta tämä tilanne oli todella se, että mä aavistin, että jotain negatiivista. Ja silloin talvella mulla oli yhteenotto 2000 tuomiojan kanssa, josta hän on antanut vääriä tietoja päiväkirjassaan. Ja silloin mä päätin, että mä vetäydyn siitä vakaussopimuksesta ja suuntaan yliopistolle ja mahdollisesti aloitan poliittisen uran rakentamisen. Tämä oli se tilanne. No siinä vaiheessa, kun tämä moukari sinun iski, niin sähän olit jo niin kuin professori hommissa. Joo, mä olin ilmoittautunut huhtikuussa 2002 ehdolle eduskuntavaaleihin ja viikko tämän jälkeen suojelupoliisi ja hallituksen johtavat poliitikot teki päätöksen tästä mun asettamista esitutkintaan, vaikka helmikuussa oli jo Ahtisaarelle kerrottu, että kaikki stasitutkinnat on lopetettu ja Alporusi korkeintaan pyydetään puhuteltavaksi. Mä en tässä vaiheessa tiennyt yhtään mitään siitä, että mua epäillään jostakin. No niin, yleisillä on syytä kertoa siis tämän epäilyn absurdius, eli siis miten järjetön tämä epäily on ollut. Sua epäiltiin siis, että olet tämä koodinimi Pekka. Joo. Mutta eikö niin, tämä Pekka-koodinimi on annettu jo vuonna 1969, jolloin sä oot ollut mitä? Se on annettu mun veljelleni Jukka Rusille, joka Se on selvä. Se on selvä. Me menemme siihen kohta. Anteeksi, mä vähän sua prässään, mutta mä haluan, että ihmiset tuollakin pysyy mukana. 69 Pekka, joka liitettiin siinä Stasin epäilyssä, joka sitten tehtiin hyvin julkiseksi ja siitä syntyi myöskin valtava tämmöinen poliittinen peli. Joo. Että sinä olisit Pekka, mutta sä oot syntynyt siis 49 ja tämä Pekka, peitenimi on avattu 65. 65, eli sä oot ollut 16-vuotias. No 15. 15. Eli siinä on epäilty, että sä oot 15-vuotiaana ollut jo sen verran pätevä poika, että oot pystynyt. Asun kyllä Jyväskylässä. Okei. Okay. Sitten kun siellä syyskuun puolivälissä 2002 tämä tulee julki. Se tulee kaikista tuuteista ulos. Asiassa, jossa voisi hyvin kuvitella, että syyllisellä on myös oikeuksia, niin eikö niin, tämä olisi ollut todella nopeasti nähtävissä, että tässä ei ole mitään perää tässä syytöksessä. Jos suojelupoliisi olisi ottanut asianmukaisesti yhteyttä, antanut myöskin sinne Berliiniin nämä F-16-kortit, nämä henkilökortit, mutta ne ei antanut koskaan. Vaan siellä jouduttiin tyhjän päälle analysoimaan näitä asioita, niin
he sanovat, että se olisi kestänyt 15 minuuttia heille tarkistaa se, että minä en ole Stasin kontakti, vaan veljeni on, mutta ei hänkään mikään vakoja ole. Se on, niin hän oli jotain Evan tiedotteet. No hän oli tietolähde, niin. Joita on Suomi pilvin pimein meidän poliittisessa luokassa. Hän muuten taisi kuolla myös tähän paineeseen. Totta kai hän oli elintaparasitteita, mutta hän ei tainnut elämään kestää. Ei enää siinä vaiheessa niin. Ollut elintaparasitteita, ollut 20 vuoteen, mutta hän menehtyi tähän niin kuin alle. 2004, joo. Lokakuussa. No, miten mä koen tämän, miksi mä koen tämän merkittävänä? Siinä on monta asiaa, mutta yksi on se, että silloin 2002 syksyllä mä katson televisiota ja mä näen, että siellä on Olli Rehn, joka niin ikään oli rakentamassa sitä poliittista uraansa. Hän oli menossa hän oli ilmoittautunut niin myös 2003 eduskuntavaaleihin. Hän ilmoittaa, että hän keskeyttää eduskuntavaalikampanjansa voidakseen täysipäiväisesti puolustaa ystävänsä Alpo Rusia. Ja mun rinnassa niin kuin läikähti. Mä ajattelin, että tämmöinen ihminen on olemassa. Mä olin siinä vaiheessa jo vähän niin kuin tottunut. Mä olin ollut 15 vuotta julkisuudessa. Mä olin tottunut, että ihmiset, joilla on paljon ikään kuin intressejä, niin ne on joskus aika näätiä. Ne on joskus aika opportunista. Ja mä tajusin, että tämä kaveri tekee ison uhrauksen. Hänhän ei koskaan sitten päässyt siihen eduskuntavaalikampanjaan mukaan, koska tämä käsittämättömästi kesti. Enkä minäkään. Niin, et sinäkään, minäkään. Tietenkään. Mut siivottiin ulos jo sitten kesäkuun alussa. Mä olin eilen yhteydessä Olli Rehniin, koska tää on, mä oon tästä Olli Rehnin kanssa puhunut. Hän on siis nykyisin Suomen Pankin pääjohtaja. Mä vaan totesin, että mulle se oli henkilökohtaisesti iso asia, että maailmassa on todellista selkärankaisuutta ja tämmöistä opportunismista vapaata ystävyyttä, joka ylittää oman edun. Ja sitten Olli vastasi kirjallisesti. Ja sen tason kaveri ei kirjoittele näitä, niin kuin me molemmat ymmärrämme, että jos sä oot ollut EU-komissaari, vastannut EU:n talousasioista ja Olli Rehnin tasoinen ihminen ei jätä kirjallisia jälkiä mitenkään muuten kuin tietoisesti. Joo. Ja sitten hän lähetti mulle kirjeen, jossa hän palasi näihin muistoihinsa, ja mun on pakko tämä jakaa, koska tämä on niin iso asia. Hän ensinnäkin toteaa, että hän kirjoittaa, siis Olli Rehn, Suomen Pankin pääjohtaja, hän kirjoittaa sanan oikeusvaltio lainausmerkeissä. No, me ymmärrämme kohta, miksi tämä on juuri näin. Ja sitten hän kertoo, miten hän ja Suomen Kuvalehden päätoimittaja Tapani Ruokanen suurin piirtein ainoina tutkivina journalisteina Suomessa, niin alkoivat tätä sun tapausta oikeasti todenteolla tutkia, koska se väite oli niin hurja. Ja hän kirjoittaa täällä, nykyinen pääjohtaja eilen mulle lähettänyt 18.06, niin mediakin oli täysin talutusnuorassa supon sormijuottoja kaikki tyyn. Tämä on voimakasta tekstiä. Sitten hän toteaa, että lain mukaan supon olisi pitänyt julkistaa tai julistaa Alpo syyttömäksi viimeistään 20.1.2003 sen jälkeen, kun olivat kuulustelleet puolta tusinaa Stasin ex-agenttia, ja Saksasta kaikki totesi, että hei, tämä on järjetön syytös. Nyt on kysymys Jukasta. Ja sekin oli niin kuin alle siis vakoilutason. Ei hän ollut allekirjoittanut mitään sopimuksia yhteistyöstä Stasin kanssa. Niin ei sun vanhempi veljesi Jukka rikosta ollut tässä tehnyt. Ei. Toki hän on leimattu. Hän antoi näitä aineistoja vasta siinä vaiheessa, kun hän oli Metsäteollisuuden keskusliiton palveluksessa. Ei valtioneuvosto aikana antanut mitään. No nyt mä olen julkisesti sanonut tästä Rehnistä semmoisen, minkä mä haluan nyt korjata. Mä oon ollut siinä käsityksessä, että Olli Rehn ehti ottaa vaalivelkaa, niin kuin monet, jotka pyrkii eduskuntaan, mutta hän toteaa tässä, että hän ei ollut ehtinyt ottaa vaalivelkaa, mutta hän sanoi, että kaikki konsultti- ja luentopalkkiot kyllä loppuivat VT-proffalta kuin seinää. Että hänestä tuli, hän sanoi, olin persona non grata suomalaisessa kylmässä tasavallassa. Juuri näin. Kyllä. Siis helvetti. Se oli helvetti myöskin tietysti perheille. Niin. Myöskin Tapani Ruokasen perheelle ja Olli Rehnin perheelle, sukulaisille, lähisukulaisille, tuttaville kaikille. Miten tämä voi olla näin? Okei, mä ymmärrän, siellä on punainen värisuora ja
kollektivismiin ja tähän vasemmistolaisuuteen liittyy nämä viholliskuvat ja nämä vainot. Ja se on siis niin kauan kuin sitä, eikö niin, ajavat hienoja arvopäämääriä ja sitten tavat on tämmöisiä. Käytännössä. Mutta tähän toistuu. No sitten meillä on, eikö niin, meillä on Värisuora, meillä on Tarja Halonen, Tuomioja, Supon johtaja oli, eikö niin, Seppo Nevala. Seppo Nevala, ja tähän ehkä voin tuoda uutta tietoa, se täytyykin todeta, että 18 vuoden aikana on kerääntynyt valtavan määrä uutta tietoa, jota meillä ei ollut käytettävissä silloin, kun tämä taistelu käytiin. Yksi pieni yksityiskohta on se, että vuonna 1990, kun Supolle valittiin Seppo Tiitisen jälkeen seuraaja, niin Mauno Koiviston muistiinpanosta löytyy kohta, jossa hän sanoi, että en tue tätä ajatusta, että Seppo Nevala nimitetään, koska hän on taakka sosiaalidemokraateille. Se on siellä käsinkirjoitettu. Mä en puutu siihen asiaan enempää, hän on edesmennyt ihminen, mutta sillä siisti, että se, joka hänet 97 nosti, 96 nosti Supon johtoon, kantaa vastuun tästä. Sitten mun on pakko ihan pyytää vähän tarkennustakin vielä, kun meillä on siis oikeusministeri Johannes Koskinen, demari. Joo. Sitaatti, ja tämä on minun syntymäpäivänä, niin 12.6.2003. Joo. Niin hän lausuu siis Alpo Rusin syyttömyysolettaman vastaisesti seuraavaa. On todettu, että juuri törkeään vakoilurikokseen ei löytynyt näyttöä, mutta sen sijaan kylläkin sinänsä lainvastaisesta toiminnasta. Rikoksen vanhentumisen takia ei ole voitu tutkia, missä määrin on syyllistetty tavalliseen rikokseen. Hän on oikeusministeri Johannes Koskinen. Mikä oli se, jos ei se ole vakoilurikos, niin minkä rikoksen sä olet tehnyt 2003? Joo, hänet tuomittiin tässä Helsingin hovioikeuden hallinto-oikeuden lopullisessa päätöksessä 22.10.2009. Hän on yksi niistä kolmesta, jotka tuomittiin, kolme asiaa, on tuomio luettu, ja hän ei joutunut koskaan vastuuseen siitä. Hän on oikeusministeri. Missä tahansa Euroopan maassa hänen olisi pitänyt erota tuon lausunnon jälkeen. Ei helvetti, mun on pakko lukea tämä uudestaan. Joo. Johannes Koskinen, on todettu, että juuri törkeään vakoilurikokseen ei löytynyt näyttöä, mutta sen sijaan kylläkin sinänsä lainvastaisesta toiminnasta löytyy siis näyttöä. Rikoksen vanhentumisen takia ei ole voitu tutkia, missä määrin on syyllistynyt tavalliseen rikokseen. Lainvastaista toimintaa, siihen on syyllistynyt ainoastaan suojelupoliisi, ja en minä. Ja tämä on tämä totuus tässä asiassa. Ja suojelupoliisin sisältä on aikanaan mulle sanottu jo monen kertaan, että se talo hajosi kahtia tässä asiassa, ja ne näki, mitä rikoksia mua vastaan tehtiin Supon taholta. Että tämä ikävä kyllä menee näin päin. Mutta sitten meillä on valtionsyyttäjä, eikö niin, Jarmo Rautakoski, joka on julkisesti jälkikäteen katunut sitä selkärangatonta päätöstään olla syyttämättä. Hänhän on julkisesti moittinut itse itseään ja Supoa. Ja hän on todennut, että olisi pitänyt heti julistaa syyttömäksi. Joo. Täysin syyttömäksi. Niin hän on valtionsyyttäjä. Mua pelottaa tämä, siis kun mä ajattelin, että jos tämä on ollut näin lähimenneisyydessä tämmöistä, niin tämmöistä se on vieläkin. Sen takia tässä yksi syy, minkä takia tässä on taisteltu ja viety tätä asiaa sitten aikanaan eteenpäin pala palalta murrettu, niin on se, että näin ei tapahtuisi enää. Että tämä maa niin kuin uskaltaisi ensinnäkin katsoa menneisyyttään, koska maa, joka pystyy avaamaan menneisyytensä, on kypsä valtio. Ja sellainen maa, joka ei pysty omaa menneisyyttään tarkastelemaan, kuten vaikka Venäjä, niin ei voi olla kovin luotettava kumppani maailman asioissa. Ja Suomella on tahra, ja me tietysti toivottaisiin, että tämä tahra poistettaisiin, jotta tulevien sukupolvien ei tarvitsisi tässä niin kuin nähdä samanlaisia näytelmiä enää. Ja tämä ei ole niin kuin suunnattu tänä päivänä vaikka sanotaan nyt sosiaalidemokraattista puoluetta vastaan, vaan sosiaalidemokraattisen puolueen intressissä pitäisi olla selvittää, jos jotkut heidän keskeiset edustajat ovat toimineet lainvastaisesti. Niin siis nyt sehän on näin, että poliisi oli politisoitunut ja sitä pelätään nykyisinkin, että poliisi on taas politisoitunut, niin totta kai se on nykyisen sosiaalidemokraattisen liikkeen intresseissä, kun Suomi on kohtalokkaassa
Joo. tilanteessa, ei ainoastaan koronan ja maailmanlaajuisen niin kuin laman takia, vaan Venäjän. Joo. Siellä on muuten eduskunnassa tänä päivänä Venäjää lähellä olevia kansanedustajia, jotka aivan hiljattain ovat levitelleet sinusta siis tarinoita vakoilijana. Näin on minulle kerrottu. Ja se kuvaa sitä, miten sitkeässä on tämä. Ja mä haluan korostaa, että mulla ei ole mitään moitittavaa, sanottavaa nykyisestä suojelupoliisista. Mä niin. toivon että, ja uskon, että siellä on tämä asia sisäisesti käsitelty. Että nyt puhutaan siitä suojelupoliisista, jonka johdossa oli Seppo Nevala kesään 2007 saakka. Ja sen jälkeen siellä on tehty reformeja ja parannuksia. Että mä en puutu enkä moiti. Se ei mene sinne, mutta nyt puhutaan tästä jälkipelistä, että media jonka pitäisi olla niin kuin pienen ihmisen puolella ja nähdä esimerkiksi sellaiset tilanteet, jossa valtio vastaan kansalainen asetelma, niin ei asettuisi automaattisesti valtion puolelle, vaan pohtisi, että onko tällä kansalaisella mahdollisesti pointti tässä omassa puolustuksessa. No nyt puhutaankin vähän mediasta. Joo. Siis poliitikot saivat valtavan tuen medialta. Joo, ne täydellisen tuen. Siis semmoisen tuen, että sitä vastaan on... Voidaan todeta, että sä olet selvinnyt tästä, vaikka osa mediasta on sitä mieltä, että sun pitäisi vaieta loppuelämäksesi. Joo. Mutta kun on kuitenkin tosiasia, että harvalla ihmisellä on semmoista sosiaalista pääomaa ja semmoista kykyä puolustautua kuin sulla oli, jolloin tästä selvisit, mutta sitten se, kun normaali ihminen tai no, ylipäänsä ihmiset joutuu tämmöisen kohteeksi, niin ne ei välttämättä siitä ikinä pääse pinnalle. Ja mä jäin miettimään sitä, miten auliisti media levitti niitä. Siellä on esimerkiksi semmoinen, mä muistan semmoisen, että Supo alkoi itkeä, että Alpo Rusin tukijat painostavat suojelupoliisia. Muistaaks tämmöisen? Muistan. Niin, onko niin, että sun ei olisi ollut sallittavaa, että sä edes puolustaudut? No juuri näin. Siis ei pelkästään suojelupoliisin vastavakoulun päällikkö Hannu Moilanen, joka oli toinen Nevala ohella tässä, ja kolmas oli Petri Knaape. Nämä kolme muodosti sen porukan, joka syötti myöskin toimittajille satuja. Toimittajat on kertonut meille. Oli Tapania minun läsnä ollessa ja sen prosessin aikana. Mikään ei ole pitänyt paikkansa. Mutta se median niin kuin rooli, että ikään kuin asetutaan tukemaan viranomaista automaattisesti, ja se tuntuu pahalta, koska se ei ole turvallinen tilanne, jos media ei ole valtiovallan vahtikoira, vaan sen sylikoira. Ja meillä syntyi tämä tilanne, jossa pelättiin suojelupoliisia ilmeisesti niin paljon, ja nyt jälkikäteen, kun on voinut tutkia näitä asioita, niin on niin kuin huomannut sen, että ne ihmiset, jotka tässä oli aktiivisia tässä syyllistämisessä, niin heillähän oli kaikilla vuosikausien kanssakäyminen KGB:n ja Stasin kanssa. Niin. Että se on niin kuin naurettavuus. Ja... Mutta Helsingin Sanomat totesi, että Alpo Rusi ampui itseään jalkaan, kun sä halusit tehdä näkyväksi sen, että sinä et ole näillä listoilla, millä nämä muut häiriköt olivat. Niin siis se tämä sama porukka, kun sua jahtas, niin heillähän olisi hyvin aktiivista yhteistyötä niin Venäjän kuin, tai siis silloisen Neuvostoliiton ja DDR:n. Ja Helsingin Sanomat ja Yle molemmat keskeiset toimittajat ryömi KGB:n upseerien jaloissa 70- ja 80-luvulla. Ja monet niistä oli vielä aktiivisia, kun tämä operaatio oli päällä. Demarin päätoimittaja Aimo Kairamo, oikein Kalevi Sorsa, Juri Andropoville kehu lokakuussa 82 Aimo Kairamoa, joka pystyy pitämään neuvostovastaisuuden kurissa Suomessa. Nämä löytyy nämä muistiot Itä-Saksasta ja Seijan arkistosta ja sitten vähän suomalaistakin arkistoista. Niin kuin säkin olet siellä, siis olet kaiken lisäksi myös tutkinut tätä asiaa muussakin kuin omassa asiassasi, niin
sieltähän on löytynyt mitä ihmeellisimpiä dokumentteja sieltä suomalaisistakin arkistoista, jotka osoittaa, että ei tämä median rooli ole ollut viaton, eikä se totisesti ollut vallan vahtikoira, vaan se on ollut siis vallan erilaisten asioiden pönkittäjä. Siis valitettavasti kontrollis. Hmm. Tämä sana kontrolli tulee sieltä. Hmm. Jos nyt kerrotaan vaikka Riku Keskirauskan erinomainen kirja Ilkka Suomisesta, niin Ilkka Suominen kertoo avoimesti yhteiskanssakäymisestään KGB:n päällikön Felix Karasevin kanssa. Mutta Suominen ehkä ei ymmärtänyt sitä riittävästi, että Karasevilla oli kyllä nauhuri päällä. Ja sen lisäksi Karasev kuului tähän niin sanottuun tsekistilinjaan, eli se näkyy hänen muistelmistaan myöhemmin, että hän tuki itse asiassa tämmöistä kovaa venäläistä nationalistista ajattelutapaa, mutta suomalaiset meni niin kuin sillä tavalla lankaan, että niin kuin Oleg Gordievski Helsingin Sanomien haastattelussa joulukuussa 1990 sanoo, että Suomen poliittinen eliitti oli naivi, eikä tajunnut sitä, että KGB hyötyi enemmän kuin suomalaiset KGB:stä. Oliko ne naiveja vai oliko ne pelkureet? Mä luulen, että tämä pelon komponentti on hyvin voimakas siinä. Meillä oli saatu 20 vuoden aikana 70-80-luvulla sellainen uskomus, josta taisi olla Harry Holkeri, joka sanoi Georg Ehrnroothille, että jos emme hyväksy tätä poikkeuslakia, niin Neuvostoliitto miehittää Suomen. Oikeasti. Tähän tulee siinä Mikael Frankin dokumentissa esille, ja nythän voi sanoa sen, että jos tällainen pelote on luotu, niin meillä on ollut tosi heikko valtionjohto 70-80-luvulla. Eivät ole tajunneet niin kuin näitä realiteetteja. Mä itse uskon, että ensinnäkin siellä mediassa on nykyisin vähän toisenlainen integriteetti syntymässä. Tietenkin haaste on se, että sekä Helsingin Sanomissa että Ylessä niin nämä toimitukset on johtamattomia, jolloin siellä saattaa tapahtua mitä tahansa, niin kuin vaikka tämä tapaus Aku Louhimies. Eli kun se on johtamaton, nämä pelkää nämä päätoimittajat johtaa sitä, tai eivät pysty johtamaan, se on johtamaton. No. Eli kun se on tämmöinen villiintynyt lauma ihmisiä sitten henkilökohtaisen niin kuin prestiisin toivossa, niin tehdään kummallisuuksia. Mutta silti uskon, että se integriteetti on parempi kuin se oli tuolloin. Mutta mä niin. Saan sanoa tähän yhden asian, joka mua on niin kuin vaivannut viime aikoina erityisesti. Ja se on se, että onko tämmöinen niin kuin pelkotila edelleen meidän poliittisessa eliitissä, että jos arvostelen nyt Venäjää, niin jostain tulee kohta sellaista sontaa päälle, että mun ura niin kuin horjuu. Ja tämähän oli 70-80-luvulla ihan selvä, että poliitikot pelkäs sitä, että ne joutuu Tehtaankadun vainon kohteeksi. Ja sen takia etukäteen jo ikään kuin annettiin periksi ja vetäydyttiin tänne, eikä sanakaan sanota negatiivista Neuvostoliitosta, ihmisoikeusloukkauksista. Osaatko Alpo Rusi siis sillä valtavalla kokemuksella 70-luvun alusta, kun sä oot ollut siis kaikkialla Euroopassa, Yhdysvalloissa mitä 6 vuotta? 7 vuotta ja siis niin kuin ollut Lontoossa ja ollut Saksassa ja ollut Sveitsin suurlähettiläs, niin osaatko, jos laitat nyt kaiken peliin tuolla elämänkokemuksella, niin osaatko arvata mitenkään, minkähän takia se Ruotsi on sinne Gotlantiin palauttanut tämän varuskunnan? No, juuri tämä, että kun Yle raportoi... Pelkääkö ne, että Puola hyökkää Gotlantiin? Siis kun Yle raportoi kahdesta asiasta, toinen oli tämä Gotlannin tilanne ja toinen oli muistaakseni Valko-Venäjän tilanne. Niin kummassakaan raportissa ei tuotu esiin, että siellä taustalla on Venäjä. No niin, mutta sitten edelleen jatketaan. Eli että tämä Venäjän pelko. Nostaminen niin. Ongelmaksi, se on ylivoimasta. Se on tänä päivänä. Muistatko, kun Jyri Häkämies, ollessaan puolustusministeri? Muistan, joo. Kun hän totesi, mitä tulee suomalaisten turvallisuustilanteeseen, niin Häkämies ei pelkää Norjan hyökkäystä, eikä pelkää Saksan hyökkäystä Suomeen, eikä Ruotsin hyökkäystä. Mutta sitten hän mainitsi, että Venäjä, Venäjä, Venäjä. Muistatko reaktio siihen? No, joo, mä muistan. Sen verran nyt pitää paljastaa niin kuin asioita, että tätä määritelmää käytti Nevala tavatessaan muiden eurooppalaisten tiedustelulaitosten päälliköitä sellaisessa Bernin klubissa,
Ja yksi näistä tiedustelupäälliköistä Suomen rajojen ulkopuolella on mulle kertonut, että saman aikaan kun tämä mun jahti oli päässä ja hän joutui selittämään, niin hän selitti näille Bernin klubin tiedustelupäälliköille, että ei tässä ole Stasista kysymys, vaan KGB:stä. Ja että meidän niin kuin ongelma on Venäjä, Venäjä, Venäjä. Mutta tämä oli... Tunnustiko hän tuossa, että itse asiassa he ovat olleet tavallaan niin kuin KGB-asialla? Siis joo, siis nythän on niin, että mitään moitittavaa ei ole, eikä kuulunut edes esitutkintaharkintaan mikään KGB-linja. Niin, vaan mä olin itse kertonut, että ainoa kerran, mutta se rakennettiin, niin. Se rakennettiin ikään kuin mulle minut syyllistettiin tällä, mutta ulkomailla tiedetään, että mä en ole syyllistynyt. Ja on tiedetty jo silloin, kun Nevala tätä yritti syöttää. Tämä ihminen sanoi mulle tämän, että ei meistä kukaan uskonut. Eikö tämä ollut aika lailla siis tosi nopeasti selvillä, että sä olisi mihinkään, siis kaikkialla, myös siis Halonen ja Lipponen ja Tuomio, eikö se ollut niin kuin aivan selvä asia, että tämä on ollut virhe, tai ehkä tahallinen virhe, mutta siis tämä peruste epäillä sinua. Nehän jatkoi sitä esitutkintaa siis käsittämättömästi. Joo, joo. Kauas se jatkoi? No se jatkoi 13 kuukautta, ja sitä edelsi 2 vuotta valmistava tutkinta, josta mä en tiedä mitään. Joten tämä juoroaminen, hän voiti ulkoasiainhallinnon siellä rakentaa tähän, ja kollegat on kertonut mulle, että heille kerrottiin varhain, että asia on täysin selvä, paljon ennen kuin mut kuulusteltiin, että Alpo Rusi tullaan heittämään ulos, koska hän on jäänyt kiinni vakoilusta. Jos oikeusvaltio, mehän tiedetään, että tämä on laivastasta. Eihän tässä ole mitään tekemistä niin, sä oot voittanut. Laillisuuden kanssa, niin. Siis että jostain ihmistä kerrotaan, että se on vakoilija. Ja ihmiset on hyvä tietää siellä, että hänhän on siis oikeudessa voittanut tämän moneen kertaan. Korvaukset oli vaatimattomia, toki median mielestä yllättäviä. Joo, no, mutta en mä koskaan saanut niitä menetyksiä tietenkään, no, tietenkään talosti. Mutta ja elämä jatkuu, niin. Mutta siis se ydin tässä kaikessa on siis se, että siis viranomainen lähtee liikkeelle levittämään tällaisia niin kuin satuja. Ja toinen asia on se, että jos olisi multa kysytty, niin mä oon käynyt elämässäni kerran tehtaankadulla. Niin. Juri Andropovin vastaanotolla, Juri Derjapinin vastaanotolla, kun mä olin neuvonantaja. Itä-Saksan lähetystössä mä oon käynyt 1-2 kertaa. Ensimmäisen kerran tapasin DDR-läisen diplomaatin vuonna 1975, jolloin tämä itse asiassa alkoi tämä koko Jukan yhteydenpito loppua. Ja näin ollen muutamilla kerroilla, mutta nyt siinä kuulustelutilanteessa, kun mulle sanottiin puolen tunnin jälkeen ensimmäisessä tapaamisessa, että sinua epäillään useiden valtioiden kanssa vuosikausien aikana harjoittamasta yhteistyöstä, ja jos teet yhteistyötä, saat 4 vuotta, ja jos et tee yhteistyötä, niin tuomio on elinkautinen. Tämä oli se tilanne, lähtötilanne. Yrittikö ne painostaa sinua tunnustamaan? Joo, tunnustaa mitä. Mä olisin tunnustanut, jos mä tietäisin, että mä olisin tehnyt jonkun virhe. Silloin mulle tuli epäilys, että tässä on taustalla joku iso juttu, josta mä en tiedä mitään. Ja mulle ei kerrottu, siis niin kuin annettu näyttöä siitä, että mä oon vakoillut. Ja näin mut jätettiin niin kuin tyhjän päälle. Ja mä joudun olemaan tyhjän päällä 13 kuukautta suurin piirtein. Mä odotin, että täällä joku nauhuri tulee, esimerkiksi musta, mä ajattelin, että presidenttikaudella mä oon tehnyt jonkun munauksen, että mä oon puhunut jollekin jotakin ja nyt tulee joku nauhuri. Niin. Ei tietenkään koskaan mitään tullut, en mä ollut tehnyt mitään munausta, päinvastoin. Niin tämä on ollut väärinkäsitys koko juttu. Tätä minusta tehtyä 20.11.69 raapastua, henkilökorttia, jota on tehty 300 000, joista 5% on sellaisista henkilöistä, joilla on joku yhteys Stasiin. Niin minusta... Niin 320 000 ihmistä on tehty vastaava kortti, joo. Ja niistä 2-5% niillä on jotain tekemistä. Joo, ja niistäkin vaan siis ehkä niin kuin prosentti on sellaisia, jotka on allekirjoittanut yhteistyösopimuksia näin. Ja tämä tarkoitti sitä, että mun kortti olisi otettu veljelleni avattuun tietolähdeoperaatioon. Se oli avattu 13.11.
siis noin lähes vuosi aikaisemmin. Niin. Ja Jukasta tehty F-16-kortti oli tehty heinäkuussa 68, mutta hänelle avattu peitenimi oli jo avattu 65. Eli Stasi kulki tällä tavalla. Ja minun osalta niin ei koskaan, minusta ei koskaan tullut tietolähdettä. Ja syy, miksi minusta tehtiin kortti, oli ihan normaali Stasin kuulema käytäntö, että sukulaisista sijoitettiin varmuuden vuoksi turvallisuussyistä näitä kortteja siihen operaatioon. Et jos mä olisin ollut, niin kuin ne Stasi-upseerit selitti, kontakti, mulle olisi avattu oma operaatio ja oma XV-11 sitä ja tätä. Ja näin mä olisin selkeästi, joo, mutta tämähän on siis toteen näytetty. Stasi mutta ei ole mikään niin kuin hollitupa. Siellä oli sotilaallinen organisaatio, jossa oli tarkat säännöt. Et siellä ei niin kuin lärvätty näitä asioita. Mutta eikö tämä, kun sä mainitsit äsken KGB, niin siis venäläisillä on tämmöinen ikiaikainen, sinänsä siis niin kuin erittäin tehokas keino. Joo. Niillä on termikin tälle, kun ne mustamaalaa jonkun ihmisen. Kompromat. Kompromat. Ja siis nyt tullaan oikeisiin paikkoihin. Minä olen ollut kompromat-operaation kohde, jossa niin käytettiin tätä F-16-korttia, joka niin oli tehty 20.11.69, jolloin mä olin just aloittanut opinnon. Enkä tavannut koskaan ketään itä-saksalaisia silloin, niin enkä myöhemminkään. Tässä tapahtuu se, että minua tätä korttia voitiin hyödyntää niin, että saadaan minun kanavoitua tämä DDR:n ja KGB:n varjo, joka oli Suomen poliittisen luokan päällä. Sen takia tämä innostus Helsingin Sanomissa, Ylessä, puolueessa, koska näin me päästiin eroon siitä, että meidän tarvitsisi katsoa menneisyyttä silmästä silmään. No, mutta vielä 2017 Hesarissa oltiin vähän niin kuin närkästyneitä siitä, että sä et ole vieläkään, kun teit kirjan. Joo. Niin, tästä on tehty useita kirjoja ja dokumentteja ja niin poispäin, että vieläkään et ole niin kuin tavallaan lopettanut tämän asian käsittelyä, ja sitten kun mä itse ajattelin sitä niin päin, että tätähän pitää käsitellä niin kauan kuin yksikään asianosan elää, jotta meidän ei tarvitse kohdata nykyaikaisia, siis tässä ajassa vastaavia tapauksia. Mä siis olen juuri kiitollinen siitä, että näin ajattelet, koska mä olen huomannut nyt viime aikoina sen, että on nuoria, alle kolmekymppisiä opiskelijoita ja muita, jotka on ottanut yhteyttä ja jotka pitää tätä asiaa myöskin esillä. Niin. Ja heille ei riitä nämä selitykset, mitä on ollut, vaan he haluaa tietää, mitä siellä kylmän sodan aikana tapahtui ja miksi se jälkipeli pelattiin tällä tavalla. Ei avoimesti, niin, vaan pannaan niin kuin yksi ristille ja sitten todetaan, että kun se on syytön, niin missään nimessä ei saa näitä asioita enää käsitellä. Että se riittää. Ja tästä mä olen kyllä niin kuin vähän kaikille meillä vastuuasemissa olleille poliitikoille pettynyt, että te otitte sellaisen asenteen, että koita kestää, tämä on nyt ohi. Nyt ajattelematta sitä, että kyllä tätä myöskin ulkomailla on tarkisteltu. Ja paljon. Ja tätä on ihmetelty ihan valtavasti. Mulla on lähetetty esitelmiä kansainvälisistä konferensseista, jossa on näitä asioita käsitelty. Ja mä itse olen yhteydessä Harvard-yliopistoon David Centeriin, jossa mulla on yhteistyösuhde ollut useita vuosia. Ja sen centerin johtaja vuonna 2012 oli konferenssissa, jossa tämä mun keissi oli esillä Puolassa. Laajasti saksalaisen tutkijan toimesta. Ja silloin siellä oli herännyt erittäin suuri tämmöinen huomio tähän kysymykseen, voiko tämä olla mahdollista. Niin Saksassa ollaan oltu vähän jopa närkästyneitä tästä sun tapauksesta sen takia, että Suomi ei ole hoitanut sitä, niin kuin tämän asian varsinaista moraalista käsittelyä. Saksan ulkoministeriön valtiosihteeri kysyi multa 2006 Saksan presidentin Suomen vierailuyhteydessä, Köhler oli silloin presidentti, että onko sulle annettu korvauksia. Että me olemme esittäneet tämän presidentti Haloselle tämän kysymyksen. Onko Alpo Rusi saanut korvauksen? Eikö nyt ole kuitenkin sellainen vaihe, että jonkin verran sua koitetaan rehabilitoida myös sieltä virallisen Suomen puolelta. Että kun niin kuin nyt sä et ole enää siis siltä vaan, että sun ei kehtaa koskea. Ja nythän ne vähän niin kuin vaivihkaa kutsuu sua ihan lounalle. Ja
Joo, semmoinen kyllä. Ja siis lähettiläänähän, kun mä olin 5 vuotta ja sitä ennen 2 vuotta YK:ssa, jonne mä meinasin kyllä jäädäkin, koska Ban Ki-moon olisi halunnut, että mä olisin tullut valituksi alipääsihteeriksi 2008. Mutta sitten mut pyydettiin lähettiläksi Berniin ja perhesyystä ynnä muuta, niin mä ajattelin, että hyvä näin. Ja sitten olin Vatikaanissa 5 vuotta myöskin lähettiläksi. Niin se antoi mulle semmoisen levähdyspaikan, mutta mä innostuin siitä työstä myöskin. Ja mielestäni sorjuduin siitä kunnialla ja tuota... Mutta etkö sä käynyt Mäntyniemessäkin ihan hiljattain? Siis istuva presidentti on vähän niin kuin... Tapasin hänet, joo. Se ei hän enää mitään salaisuuksia ole, että hänen arvostan sitä, että hän halusi keskustella mun kanssa niin syyskuussa ja meillä oli hyvä keskustelu ja tuota, minusta niin kuin hänen osaltaan niin kuin peli on pelattu siis sillä tavalla, että me en näe, että mun on sen instituution kanssa tarvitsisi nyt enää olla niin kuin huonoissa väleissä. Mutta siinä välissä on totta kai se 12 vuotta Tari Halosen kautta, joka jää oman elämäni kannalta äärimmäisen raskaaksi. Ja kyllähän siitä kantaa vastuun erittäin pitkälle, että tämä kaikki tapahtuu. Tämä olisi voitu sillä tavalla moraalisesti vahva ihminen olisi korjannut tämän jutun tavalla tai toisella. Kyllä joo. Koska on siellä ollut... Eilen vielä niin kuin illalla, kun mä luin sitä Olli Rehnin kirjettä mulle, eilen kirjoitettua kirjettä, niin mä tajuan, että se on ollut siis, mun on helppo nyt, kun sä tästä tulit mainitseksi, vaikka Tapani Ruokasen, että se on perheelle ollut raskas, se on ollut sun vaimolle semmoinen, että hän ei ehkä vieläkään niin kuin, edelleen. Koko perheelle, niin, koko perhe. Niin tota, sitten jos sulla on paljon valtaa, niin kuin vaikka Tarja Halosella, tänä päivänä hänellä on ihan ansaittuakin arvovaltaa, niin tämän asian voisi hoitaa. Paavo Lipposesta ei ole siihen, me osaamme varmaan arvata miksi. Joo. Hän ei tule milliäkään vastaan. Hän taisi vähän inhota sinua silloin 90-luvun lopussa ja 2000-luvun alussa. Joo, ja aikaisemmin on, jo. Mutta se olisi niinku tavallaan hienoa, jos se virallinen Suomi, ja miksei vaikka noi mediatkin voisi sanoa, että hei, teimme väärin. Toivottavasti ei jatkossa synny vastaavia. Ja niin kuin puhdistaisi sen jutun, no, ettei olisi... tarvitse siis tämmöisiä keskusteluja. No juuri näin, siis sehän olisi niin kuin oikein ja kyllä mä luulen, että valtaosa ihmistä, jotka näitä asioita vähänkään on seurannut, on tätä samaa mieltä sen palautteen perusteella, jota mä oon saanut. Ja ihmiset ottaa edelleenkin kadulla niin kuin tuntemattomat ihmiset yhteyttä ja kiittää siitä, että jaksoin tätä viedä läpi. Ja tämä on ehkä, jos nyt ajattelee jotain, pitää kääntää asioita jossain vaiheessa myönteiseen suuntaan. Niin on yksi, että tämä oikeusvaltiokysymys on esillä. Toinen, että mä oon nähnyt, että mun perhe on selvinnyt ja niihin on myöskin tullut tämmöinen taistelutahto. Mun tytär juuri valmistunut Yhdysvalloista elokuvaohjauksen maisteriksi Gala Artsissa, siis Tim Disneyn johtamassa opinahjossa ja perustanut yhtiön. Ja sillä tavalla niin kun nähnyt, että se taistelutahto on siirtynyt. Niin, ei tämä ole kokonaan huono asia. Mutta nyt on se vaihe, että Suomi ansaitsee paremman oikeusvaltion. Ja kun tämä nykyinen, ja vielä nykyinenkin on niin kuin köhii. Ja mulla on yksi selitys siihen. Se on totta, nykyinenkin köhii. Kyllä. Näitä, siis kollektivismin kuuluu vaino. Se on osa, jos sä oot kollektivisti, niin sulla on pakko mielen vainota. Se on vaistovarasta toimintaa kollektivistille. Ja sen takia se pitäisi sen nykyisin se kato, asia siis hoitaa. Esimerkiksi minähän olen ollut niin kuin sosiaalidemokraattisessa puolueessa jäsen, olen ollut keskustapuolueessa jäsen, kokoomuksessa jäsen. Mutta olen tämän kaltaiset ihmiset, joilla on sekä konservatiivisia arvoja että liberaalia arvoja, niin niillä ei ole omaa puoluetta helposti. Siis sulla voi olla yksilötasolla poliittisia niin se tekee toimijoita. Ihmiset myös epäilyttävä. Niin, mulla on nyt kokoomuksessa, mulla on SDP:ssä, mulla on keskustassa ystäviä korkeissakin tehtävissä ja hienoja ihmisiä, mutta minua niin kuin huolestuttaa vihreissäkin, niin jopa kristillis, jopa perussuomalais. Mulla, voisin sanoa tällä hetkellä, että minulla on ystäviä kaikessa Suomen puolessa, paitsi ehkä Vasemmistoliitossakin on,
Mutta kun ei ole omaa semmoista niin kuin poliittista kotia, niin sua voidaan potkia. Ikään kuin saisit semmoinen, niin kuin, että kaikki saa heittää niin kuin nurkasta toiseen. Ja se on kova paikka. Ajattelin, jos Olli Rehn ja Tapani Ruokanen eivät olisi lähteneet puolustamaan sua. Se olisi voinut jatkuu paljon pidempään. Ja joo, miten sun voimat olisi sitten riittänyt? Ei välttämättä olisi riittänyt. Siis, kyllä mulla on pari, kolme kohtaa oli, jossa musta tuntui, että mä en jaksa nousta niin kuin sängystä ylös. Joka tarkoitti sitä, että mun voimat oli niin kuin siellä niin kuin reunalla. Ja kyllähän me suunniteltiin perheenä muuttaa pois Suomesta. Ja sitten oli koko ajan tämä pelko, että joudunko mä niin kuin Vantaalle linnaan. Niin. Sehän oli 13 kuukautta kesti tämä pelko. Kannattaa ajatella ihan niin, ja elinkautisvankeuspelko. Niin kuinka se joka yö niin kuin jauho, se jauho, että suden hetkenä, ne on aika suojattomia hetki. Mun puolisoni on onneksi psykiatri, mutta se tarkoitti sitä, että joka aamuyö. Me käytiin semmoinen 2 tunnin aamuyö, tarkoittaa sitä, että läpi yön ei nukuttu koskaan. Niin sen alkaa 13 kuukauden niin aikana, ei koskaan. Te kävitte tämmöisiä oikeudenkäyntejä mielessä. Siis niin, pelkotilan purkuja. Pelkotilan purkuja. Ja ajattelin, kun esimerkiksi silloin nämä vuotajat, sitä, minkälainen turvallisuusuhka syntyi minua kohtaan, kun me ei voitu olla varmoja siitä, että tuolla kadulla kävelee joku ihminen, jolla on mielenterveysongelma tai vastaava, ja se on nähnyt mun kasvot ja käy kiinni. Mua ei suojeltu millään tavoin mun perhettä ja minua, meitä ketään, Olli Rehniä, Tapani Ruokasta. Ja me oltiin tavallaan tämmöisen, myöskin tämmöisen eksistentiaalisen uhkan alla se 13 kuukautta, koska heitä uhkattiin, jos mä olisin saanut syytteen, niin Tapani Ruokana olisi saanut potkut. Erkki Laatikainen olisi keskisuomalaisessa saanut potkut. Ja Olli Rehnin ura olisi tuhoutunut lopullisesti siihen paikkaan. Niin. Tämä oli niin kuin minimissään se, mitä oli tapahtumassa. Ja mut olisi siivottu, mä olisin menettänyt kaikki eläkkeet, mä olisin menettänyt saamani kunniamerkit, arvot, kaikki. Ja tästä kantaa vastuun, anteeksi vaan Tarja Halonen, presidentti, teillä on vastuu, koska teille raportoitiin tämä asia koko alusta lähtien. Teillä olisi ollut juristina mahdollisuus niin kuin huomauttaa. Te julkisuudessa sen sijaan huomautitte, että koskaan ei voi olla varma avustajista, joita palkkaa, jolloin te syyllistitte tämän jälkeen, 3 päivää jälkeen. Niin hän sanoi, että hän ei halua puuttua tähän asiaan. Ja hän puuttui kuitenkin sanomalla sitten näitä asioita. Ja oli hänelle tyypillistä tämä tyyli, että en sano, että kukaan on syyllinen, mutta toisaalta minä ihmettelen, että näitä asioita on tehty. Tämän tyyppinen niin kuin kaksoisviestintä on vaarallista, erityisesti silloin, kun on kysymyksessä henkilöt, jotka on niissä asemissa, joissa jokainen sana on otettava sellaisena myöskin lain näkökulmasta. Ja nythän on näin, että kun tiedettiin, että vuoto on tapahtunut ja sitä ei tutkittu, niin tiedettiin, että jos tämä aukeaa, tämä koko kammari, niin sitten joutuukin virkamiehet, poliisit ja muut vastuisiin. Sieltä tulee esimerkiksi sellainen, että fabrikointi, jonkun ihmisen fabrikointi rikolliseksi on rikos. Se on laissa kirjoitettuna ja mun prosessissa on useita kohtia, joissa mut on fabrikoitu rikolliseksi. Ilman näyttöä. Niin kuin Pierre Proudhon sanoi, että suuret on suuria vain, koska muut ovat polvilla. No. Meillähän on aina tämmöinen riski, kun muut on polvilla, ihan pelosta. Kyllä mä muistan, kun mä puolustin Aku Louhimiestä, niin jumalauta, siis tämmöiset ihmiset, jotka on niin kuin mulle rakkaita ja läheisiä, niin mitä kaikkoa. Ne menee, kun, tiedätkö, kun yhtäkkiä ne paljastuu luteiksi, jotka pelkää valoa. Se ilmiö, mä pelkään, että ei se ole, siis sen mä tajuan, että toi värisuora ja toi niin kuin vasemmistokollektivistit, niin nehän on niillä, siis tää on niille, siis tää on viettitoimintaa niille. Mutta mä pelkään, että jotain vastaavaa voi tapahtua, ja tapahtuu ehkä, mutta se osuu myös semmoisten ihmisten kohdalle, kun olen itsekin läheltä katsonut muutamaa tapausta, että ne
Ne on kyvyttömiä puolustautumaan. No silloin jos esimerkiksi, otan tähän, että vielä on selvittämättä, oliko Venäjä tiedustelupalvelulla sormensa pelissä tässä asiassa. Mä olin ollut Kosovon prosessissa hyvin keskeisesti mukana. Ja Putin, tiedetään se jo nyt, että Putin vastusti tätä sopimusta, joka tehtiin Belgradissa. Vaikka hän näytteli siinä vaiheessa vielä sitä, että Jeltsin oli tämä ratkaisu, että tämä saatiin aikaiseksi. Hänhän soitti sinne tuota ja pakotti Venäjän valtuuskunnan lähtemään Belgradiin. Ja nyt kuitenkin tämä jäi niin kuin kaivelemaan. Nythän Putin on käyttänyt koko aika argumenttina, että Naton pommitus oli kansainvälisen oikeuden vastainen. Ja hän on käyttänyt silloin Krimin miehityksen yhteydessä tämä argumentti. Niin epäily on olemassa, että jollain tavalla olisin joutunut myöskin sen tyyppisen ehkä Supon ja FSB-välisen yhteistyön kohteeksi. Mä en pysty sitä todistamaan, mutta henkilöt, jotka on ollut aktiivisia tässä asiassa julkisuudessa, on sen kaltaisia henkilöitä, joilla on vaikea puolustautua tätä väitettä vastaan. Ehkä. Ja silloin, katsotaan, Georg Hänroth, joka marginalisoitiin Suomen politiikassa, niin sehän tapahtui KGB:n ja Päivän Sanomien päätoimittajan yhteistyössä. Ja Päivän Sanomien päätoimittaja Eero Asantala oli KGB:n rekrytoima veitenimellä Samuel. Onko tämä siis tieto vai onko tämä on väite? Dokumentaatio on tästä olemassa. Se on saatu viimeistään 2014 saatiin nämä lopulliset tiedot tästä. Ikävä kyllä se menee näin, että Venäjän tiedustelu Helsingissä suomalaisten operatiivisten resurssien kanssa on aloittanut kymmeniä aktiivisia toimenpiteitä, joiden tavoitteena on kompromittoida sellaisia poliitikkoja tai yhteiskunnallisia vaikuttajia, jotka eivät ole Venäjän intressissä, että ne ovat vaikuttajia suomalaisessa yhteiskunnassa. Ja tämä on sellainen asia, jonka tutkiminen on Suomen kansallisen turvallisuuden kannalta välttämätöntä. Tässä ei ole enää kysymys minusta, vaan tässä on kysymys Suomen turvallisuudesta. Me olemme hybridisodankäynnin keskellä. Ja osaammeko me puolustautua, jos emme ole katsoneet lähimenneisyyttä realistisesti? Niin, tämä oli tietysti se syy, miksi mä tänne kutsuin Alpo Rusin. Joskus voi palauttaa mielinsä semmoisen vanhan viisauden, että ainoa onni, mitä suurilla ihmisillä saattaa olla, on vaan se, että he kestävät epäonnea synnynnäisesti muita paremmin. Ja ehkä sä oot niin kuin tämän osasi kestänyt, ja musta tämä tarina oli kertomisen arvoinen, ja mä pidän sitä niin ikään myös tänä päivänä ajankohtaisena, ja siksi haluan kiittää sinua, Alpo Rusi. Voi hyvin, terveisiä kotiin. Kiitos, samoin.